Nyt tulee huikee kultaiset tonni aseet haaste. Tää on tosi vaikea haaste. Kukaan ei oo ikin voittanut peliä, kun on vetänyt tätä haastetta. Me ajatetaan nyt voittaa peliä, eikö niin? Joo. Todellakin. Ja älkää miettikö sitä faktaa, että täällä on niinku pelkästään kultaisia aseita siihen. Tämä suomiskene versio tästä haasteesta. Joo, mennään vähän tätä. Toi vahinko, mennään frenziin. Joo, no se pitää ihmettää. Mennään meisiin, sit hyppää tätä. Tuo oikeesti. Pitäis se alkaa enemmän. Okei, joo. Joo, tää nyt on ihan sekan. Pitäis ehkä alkaa enemmän kuvaa niinku sillä, että striimaa ja kuvaa videoita ja tällä samaan aikaan. Vois. Olis se ehkä ihan pyöhitty, niin sais 2 kähtäst yhden iskuun. Tai sit vaan tekee stream highlights. Mistä täällä on se chesti? Niin. Eiks täs mukaan chesti niin. Tästä alus? Stream highlights siis menee kauan editoida. Täällä ei ollu RPG täällä näin, mulla ei oo asetta. Mulla ei oo mitään matskuu, millä voisi suojaa itteeni. Mä en tykkää muuta kuin highlights. Mä aion pakottaa, että räjäyttää itsensä. Nyt tää sit niinku rupee skippaa niitä frameja tietenkin, kun mä kuvaan. No sen takia se just kun sun kone ei kestä. Niin. Mulla on 30 fps. Mä oisin, että joko laitas 60 fps tai sit ruveta kuvaaminen niinku. Mut sit ihan se, että mä oon 30 fps. Niin siis mä oon normaalisti käpännyt 60. Laittaa take tällä ku. Wow, sä oot niin pro! Wow! Oh my fucking god. Oni pääs peleillä. No niin, let's go. Oh my god. Niin me saadaan hyvää kontenttia. Joku kuoli joku vaan liivas kesken, kun se läntäs. Ja se vaan näki, et kuinka paljon tänne tuli porukkaa. Ja se on vaan silleen, joo, nope. Joo, jollain on ase. Mä noppaan täältä. Eiks täältä rannalta saa niitä ihme chestei? Enemy spotted. Täällä on joku, jolla on pistooli. Please älä huomaa mua. Please älä huomaa mua. Okei, hyvä, se ei huomannu mua, mä juoksen pois. Okei, mä sain fishing rodin. Advancement. Okei, tässä on myös tyyppi, jolla on vittu pumppu. Mä en tiedä, mitä mä teen. Mä tiedän näitä koppaavia mainoksia. Okei, Eeli stillas mun aseen. Mä tuun siihen samaan taloon. Mä oon ihan 1000 aset tässä talossa, missä mä oon. Niin on, onneks. Ihan miten vaan. Okei, mäkin sain shotgunin kerrankin. Saman. Joo, mua on niin full kaikki aset niin tähdissä. Mulla on pesari ja taktiikalla, se on kaikki mitä mä tarviin. Vittu, sprayaa joka ikisen äijä. Kumpikaan teistä ei oo ottanut damagea? Nice, se on hyvä. 3-1. Joo, tää bloomi oikeesti, holy. Nice! Oh my god. Hakekaa mun kortti. Kasperi tässä on shieldi sulle. Ei, ota mirror. Kerrottaa mirror. Huuhuhuhuhu. Tänne. Tuu mun kautta. 36, crack 72, 36 valkosta. Mä painoin vahinko sentriä ja tää liivas tosta matsista, vittu. Oho, ja. Aika. Mä painoin, tiiä, että mulla on numpäni mun näppäimistä, jos mä painoin. Respekti. Joo. Nyt tää sanoi, että you placed number 40. Se ylin nappula on item shop, mä painoin sitä. Mä en tiedä, miksi se on item shop. Se on niinku... Joku oikeesti hyvä. Hei, mä oon muuten leaderi, jos mä laitan redin, niin te tuutte seuraavaan matsiin. Miss no. Mitä? Heitettiin pelistä. Niin mutki!
se vie meidät suoraan seuraavaan matsiin. Joo, mä näin tää jonnekin. Hei, mitä? Onks tää joulukuus? Siinä on 3 rare chestiä. Lege chestiä. Niin. Ammattilla. Ei voi nyt vegettä. Joo. Mä menin sain. No mun pitu pesarista loppu panokset! Oh my fucking god. Mä myös vaihan sun tota nimeks tota fake eli 71. Vittu mä en osaa kirjoittaa fake. No ei sit koska mä en halua kuulostaa tota eli 71. Hyvin kiinnostavaa. Mähän voisin vaan tää näyttää ihan siltä kun mä pelaisin. Mähän voisin vaan esittää että mä oon Kaspian. Jätsä. Mitä? Mä oon käyttäkää koodia eli 71 shopissa, se resettaa joka toinen viikko, niin tota laitakaa se sinne aina joka toinen viikko kun se resettaa. Toistaan käyttäkää koodia eli 71. Mulla on 3 SMGtä, hitsi mä oon kolme vai. Ai hitsi tää on OP. Ei hitsi mä vaan sehän tätä ei jää ihan huolella. Yes. Oh my. Ooh. Oisit mennä. Niin kuitenkin. Oisit mä kunnon klippis. Oi, se on niin läppä. Joku rebootaa. Mitä ihmet joku rebootaa? Joo, joku rebootaa, pitää ampua se. Veike, onks sulla yksi tappo? 2. Mulka 2. Vittu botti, sulla on saman verran tappoja kuin mulla. Oh my god, Kaspian botti. Botti, Kaspian botti. Sano nyt se ammu teet. Toi japani poika vai tappas sulle. Joo mä voin, täältä tulee Ching Chang Chong ja antaa sulle panoksia. Hey, that's racist. Tässä on taas harppu, niin mä voisin vaan kustaa tää challenge meille. Let's go. Let's go, mennään! Let's mennään! Eli... Hiilamaan tekee. Joo. Mistä tulee nimi 71? Mistä tulee? Se tulee mun syntymävuodesta. Joo. Tuuks se kyytiin vai et? Ei oo. Bap bap. Oho. Oh, what the fuck? Oh my god, mitä trickshotti. No niin, se meni paska. Hieno trickshotti munkin mielestä. Toi on kyllä hieno. Tiedätkö mitä auttaminen on? Käy hakee se mufitu kortti. Aaton aatta. Onks se muka... Eiks se mukaan niinku yhdyssana? Aaton aatto. En tiedä. Niin et koska sä et oo käynyt kouluun. On se varmaan. Niin hyvä. Sitä minä kierrän. No ei kukaan tein sitä jeistä käypiä. On se varmaan. Mä tiiä. Kukaan nevystä. Kattokaa tänne päin, täällä on Kaspian! Tää ei onnistu kyllä sitä... Sieltä tulee Dirt Party vielä jostain. Hän ottaa sen, ei otakaan. Koittaa ottaa sen, mutta ei onnistu. Brrrr! Niin. Tuo äijä on niillä vielä. Hän pääsi sisään ja pikaksaa hänet, mutta sen puoleen kattiin. Oho. Mistä sieltä pitää olla trappia sen päin? Joulukuusi. Joulukuusi, ei tää oo mikä trendi uusi. On mulla myöskin iPhone uusi. Joulukuusi, ei tää oo mikä trendi uusi. Viilapaitoi, joulukuusen alleet laitoi, jotta jultsaa haluamansa. 24. joulukuuta. Joulukuusi, joulukuusi.